No niin, nyt näköjään toimii webbikamerakin loistavasti. Se on Seppo taas täällä ja Live for Speedin parissa. Ja tänään olisi vähän semmonen erilainen viritys, taas sama rata. Mä en oikeesti ajanut nyt mitään muuta tätä samaa rataa, tää on ihan loistava rata. Näin, mutta siis tällainen viritys, että laitetaan 5 Formula E:tä. 5 noita kiihdytysaaltoja, 5 näitä ovaaliautoja ja sitten viimeiseksi 4 noita ja sitten itse siihen perään noin vaikeusta se on Pro 10 kierrosta ja näköjään Skyn lähetys alkaa juuri nyt. Vähän vilkuilen sitä tuossa samalla. Se on formula viikonloppu. Täytyy katsoa. No niin, mitäs asetuksia mulla on? Vauhdio. Näytetään ne ainakin toistaiseksi päälle. Tästä pitäisi tulla mielenkiintoinen kisa, koska nämä on niin erinopeuksisia autoja ja täällä on ihan täysin karmea kenemässä heti ekassa mutkassa. Sija 10. Ja suurin piirtein voidaan arvioida autojen noista tai A-itten numeroista, että minkälaisella setupilla ne on liikenteessä. Kaikkein isommat on siis näitä defaultteja, jotka on kaikkein nopeimpia, eli sama kuin mulla. Ja mä ajan niitä vastaan siis tässä voitosta, mutta kyse onkin siitä, että kuka pääsee tästä porukasta läpi parhaiten ja sen jälkeen kuka pääsee kierroksella ohitettavista läpi parhaiten ja kuka saa parhaimman parikkostopin ja näin. Niin. Se näyttäisi ainakin 16 olevan, eikös 16 pitäisi olla näitä autoja, niin näyttäisi olevan aika korkealla sijoituksella jo. Mä en keskity itse ajamiseen, mä katon vaan tätä karttaa. Noniin. Nyt meidän täytyy tässä vaiheessa ajaa tuolla kovaa karkuun, koska on tyhjä rata edessä. Koska sitten kun lähdetään ohittelemaan kierroksella, niin sitten jo voidaan jäädä jumiin noiden kiihdytysautojen taakse aika rankasti, koska ne pysyy ajolinjalla, ne pitäisi ohittaa ulkokautta mutkissa. Ja sitten ne lähtee mutkista niin kovaa ulos, että vaikka siitä pääsisi ohi, niin se tulee takaisin ohi sillä suoralla, jos siinä on vähänkin suoraa. Et se pitää ohittaa semmoisessa paikassa, missä on pitkä mutka, esimerkiksi niin kuin, okay, tällä alueella tässä. Tai sitten tää pitkä vasuri, joka on siis vain 90 asteen mutka, mutta mikä on todella pitkä. Se oikeastaan jatkuu tänne, ja sitten on seuraavankin mutkana. Yhtenä mutkana. Se on yllättävän nopea se kiihdytysauto tällä radalla. Nyt kolistellaan rajoittimien ihan koko ajan, mutta ei oo oikein, ei oo ihan näpissä tää vaihteiden vaihtaminen taas. Onkohan tuo 15 nyt jo sitten defaultteja? Vittu kun en kattonut sitäkään. Onko se niitä ovaaliautoja? On se, se on ovaaliautoja ihan varmasti. Ellei ykkösauto ollut sitten 20. En ole kyllä varma. Onko siellä 20? 20 ollenkaan koko listalla? Ei, ei taida olla. Ai. Mulla on rikkoa autoa yhtään enempää, koska tarkkustoppi tulee kestään kauan. Toisella näytöllä pyörii toi Skyn lähetys Singaporen ennakkotunnelmista.
Mutta siellä me pyörii lähinnä noin vanhat haastattelut, ettei siellä vielä tänään ole mitään uutta. Kilpailun voitot Hamiltonilla 6-6, Perrolla 4 ja Ricciardolla 3. Ja silti Hamilton on 22 pistettä Rosbergia perässä. Hän on ollut huono tuuri. Sitten hän on taas ruuhkaa. Mä oon kyllä aika paljon edellä muita tällä hetkellä. Paljon enemmän kuin mä oletin. Eli siis ne on vasta tuona sprinttiradalla. Siinä pitkässä pasurissa, mitä mä selitän. Me mennään tältä kierrokselta sisään ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Koska me on osuttu seinään muutaman kerran, että meille tulee semmonen puolen minuutin stoppi. AI8 eli kiihdytysauto. Feilas siellä varikko. Nopeusrajoituksen. Sitten eräinen rallikuski kääntää varikolle. Ei kattaa keltainen lippu täällä. Ei. Mennään tuonne viimeiseen boksiin, koska silloin on kaikkein pienin todennäköisyys, että kukaan jyrää meillä tossa. Ei. Tuossa niin paljon helpompaa, jos tossa olisi joku systeemit, millä näkis niinku, että mihin kohtaan pitää pysäyttää, koska oikeestihan siellä on toi varikko tai renkaanvaihtajatyyppi, mikä näyttää sen niinku, että tähän se rengas ja sitten tietää pysäyttää sen just oikeaan kohtaan, koska tässä on semmoinen 10 metriä, kun sitä ei enää näe koko laatikkoa. Pieni vaurio 25 sekuntia. Se tulee meinaa kakkosena oleva kilpailija tulee just viimeiseen mutkaan. Saattaa vielä ehtiä edelleen. Että sen pitää vielä varikkoistoppi tehdä. Pysytään keltaisen viivan tässä tapauksessa sisäpuolella. Ja eroa ei oo paljon, mutta me ollaan edellä. Näyttäisi olevan aika turvallinen tilanne tällä hetkellä. Jännä sitten nähdä, että millaisilla se tapeella noin sitten tulee seuraaville sijoille, että pääseekö ne defaultit sieltä nouseen. Ainakin 19 on tällä hetkellä kolmantena. Voisin melkein väittää, että Proota jää kovempaa kuin minä, ellei olisi katsonut aikaisemmin, että mitkä on Proon kierrosajat tällä radalla. Niin puhtaassa kierrosajassa mä oon nopeampi, jos pääsee puhtaan radalla ajamaan. Mutta sitten taas on kierroksella asioittavia edessä, niin ne kyllä hommaa sinne aina hyvät reitit. 5 kierrosta bensaa jäljellä. 4 kierrosta kisaa jäljellä. Ei pitäisi olla ongelma. Ja näköjään scan-lähetys kaatu. Näinköhän mulla on netti taas poikki. Tosiaan toi, jos joku pelaa tätä peliä ja jos ajaa hiirellä, niin tosiaan silloin kun vaihtaa pienemmälle moottoriarvottavaa, niin kannattaa, jos on vaihtamassa liian pienelle, jos tietää, että vaihtaa liian pienelle, mutta haluaa silti vaihtaa sen, niin tökkää just samalla hetkellä kaasua vähän sen, että se ei pääse. Koska se on oikeasti parempi lähteä mutkista ulos, koska tässä on supersuunnistettavissa. Nykyäänhän näistä ei ole supersuunnistettavissa, meillä on
ihan erilaista lähteä mutkista. Mutta mitä pienempi vaihde, niin sen paremmin se lähtee siitä mutkasta. Esimerkiksi nyt mulla kaasupohjassa mä lyön pienempään. Eli ykkönen oli vielä, se oli jo rajattimessa, mutta tässä kakkoselle lyötäessä, niin kaasupohjassa. Silloin se ei sutase tyhjää. Sen voi siis tehdä myöskin mutkaan mennessä. Eli jos on jarrutusvaiheessa ja haluaa lyödä pienempään, saadakseen sen pysähtyyn paremmin, niin käyttää sen kaasu ja hiiren naven pohjassa sen hetken. Tuntuu pienemmin sisään. Käkkäri! Kiitän. Vähän työnnettiin sitä sinne seinään päin. Näköjään kaikki on ohitettu kierroksella, eli ei tule olemaan minkäänlainen haaste voittaa tai kisaa, ellei sitä törmätä johonkin oikein huolella tässä viimeisen kahden kierroksen aikana. Katuradallahan on aina sekin mahdollisuus, että pystyy tuhoamaan autossa niin pahasti. Mutta täällä sentään aina pääsee etenemään, se on aika fakta. Täällä ei voi jäädä jumiin niin kuin jossain normiradalla niin hiekkaesteisiin. Sen takia mä varmaan oikeasti tykkään ajaa näillä katuradalla. Koska mä tein niin paljon ajovirheitä, että mä olisin koko ajan hiekalla. Lähestytään viimeisen kierroksen lähtöä ja kisan pituus on vissiin jotain alta 12 minuuttia. Eli se on aivan nopea kisa. Yritän tähän vettelit, mutta pieleenhän se menee, koska ei oo pitoa enää näissä renkaissa. Eli kisan nopeinta viimeisellä kierroksella, mutta ei se nyt tule tapahtuu. Vähän jouduin vaihtamaan ajolinjaa niiden kierroksella ohitettavien takia. Muutenkin liukuu niin paljon. Aika lähelle. Eli 30 jäätiin kisan nopeimmista viimeisellä kierroksella. Se oli ihan ok kisa. Vaikka voittotaistelu ei ollut semmoinen voittotaistelu, mitä mä voisin odottaa. Mitähän sitten tehtäis? Mä oon aika pitkään miettinyt, kuinka kovaa tällä radalla voi ajaa. Koska mä en usko, että täällä pystyy olla minuuttiin tää kierrosta ajan kuitenkaan. Mutta jos tähän nyt lyö pehmeät renkaat alla ottaa pensa pois. Ottaa tyhjän radan. Niin kuinka lähelle sitä pääsee? Katsotaas. Hyvä sellainen vaihtoehto. Pois.
harjoitus, ei tuulta, pilvinen auringonlasku, valoisa iltapäivä, eniten pito, varikko, aika, caps lock, aika, joo. Sitten Rengard. Noin. Pehmeitä tavaraa, mitä löytyy. Pöytä narisee. Sitten ne. No ei, tässä varmaan kannata mitään muuta vaihtaa. Tämä katon verran. Tämä mitä tapahtuu. Renkaat lämpöiseksi. Yritetään saada tähän yksi puhdas kierros. Mä oon tossa kisassa ajanut joskus 1.04.8. Mutta kyllä siitä pitäisi näillä renkailla lähteä ihan ja tyhjällä aikana pitäisi lähteä kyllä sekunti pois ainakin. Ja varsinkin kun nyt on siis lämmin keli. On pitoa tiessä paljon enemmän. En ole perehtynyt, että miten tässä vaikuttaa tää renkaiden lämmittely tässä pelissä. Ja kai sillä nyt joku vaikutus on, kunhan ei aika lukitte renkaita tässä lämmittelykierroksella. Sitten mennään. Short shifti taas. Siinä meni selkeästi aikaa. Joudutaan ottaa vielä toinen vaihtoehto. Siis toinen yritys. Ei mene ihan nappiin ekalla yrityksellä. Mutta harvemmin se menee oikeasti ykkösissä. Kaksi tai kolme yritystä on kolmas aikaa, jossa sillä on varaa ylittää. Että kierrosaikaa. Sitten sieltä aina tulee tallikaveri, joka on 7000. 1042. Pitäis pitää. Tuommoinen ainakin yksi pois ja sitten... No ihan sama. Ei me tarvita uusintaa. Saattaa vähän vauhdikkaampi lämmittelykierros. Nyt meillä on vähän tatsia tähän tekemiseen. Siis varsinkin ykkösmutka, kakkosmutka, tai siis tää ensimmäinen kunnon mutka, sitten tää seuraava ja sitten sitä seuraava, ne meni pieleen ja sitten kaikki muut oli oikeastaan ihan ok. Tässä me osuttiin seinäänkin viime yrityksellä, mutta siitä pitäisi laskea todella kovaa ilman sitä seinään osumista. Jotenkin tää tuntuu nyt kuitenkin liukuvan enemmän tässä. Jos tää on jopa liian pehmeä rengas, mutta ei sen kyllä pitäisi katuradalle, ei voi ollakaan. Taas meni pitkäksi. Aliohjas just sen verran. Aliohjaa tossakin.
Jos ei tällä nyt saada hyvää kierrosta, niin sitten meidän on vaikuttava kovempi rengasalli. Joo, ei tule mitään. Se ali ohjaa niin paljon, että siellä on oltava väärä rengas. Ei, toi. Ei, toi. Toi. Koko. Kokeillaan. Tai sitten ehkä pitää lisätä siipeä, sekin on tietysti. Siis todellakin tämmöisellä kotopalla pitäisi olla enemmän kuin puolet siivestä, mitä on saatavilla, mutta... Koska mä en ole pystynyt parantamaan kuitenkaan 60 tähän mennessä sitä mun edellistä nopeinta aikaa, niin... Se liukuu nytkin. Puskee ihan älyttömästi. Tossakin mutkassa. Mikähän tässä nyt on ominen? Tää mutka menee ainakin tosi hienosti. Meni ihan älyttömästi pitkäksi. Tuo meni muuten hyvin, mutta ei saatu kaasua auki, koska se liukui koko ajan. Tossa taas aliohjaus niin paljon, ettei saatu edes kääntyä seinää. Joo, vaihdetaan sen rata siihen pilviseen auringonlaskuun ja nyt laitetaan ne pehmeet. Tää on viimeinen yritys. Koska mä en nyt tiedä mikä tässä on ongelmana. Koska millään ei saa niinku kierrosta osumaan. Koska liukuu niin paljon verrattuna siihen äskeiseen kisaan. Jokainen voi itse perrätä kuinka paljon siinä on eroa. Siinä liukumisen määrässä. Ja kisassahan se ei liukunut juuri mihinkään. Ihan optimaalinen tila. Tässä taas aliohjaa tosi paljon, mutta... Saat tuhota autoa, lämmittelykierros. Ehkä se on vaan sitten, jos ei tää onnistu, niin sitten on todettava, että meikä on kisakuski eikä aikaa jo kuski. Niin kuin Kimi Räikkönen tai Fernando Alonso. Siitä lähtee. Viimeinen yritys. 1.04.27. Tää on mielessä kovin aika. Vielä enemmän pitkä kuin kertaakaan aikaisemmin. Täytyy muistaa, että Hamiltonin eilinen paaluaika siinäkin. Lukitti renkaan ykkösmutkassa ja nousi sieltä vielä. Tai oli vielä ykkössektorilla nopein koko aikaissa.
mutta se tulee sitten taas vastaan kisassa, jos joutuu käyttämään sitä settiä vielä kisassa, mutta sekään ei ole varmaa, koska kakkosaika on nopeammallahan siihen kisaan lähetään. Se voi olla, että Luis voi jättää sen setin käyttämättä kisassa. Mutta kellään ei ole yhtään uutta settiä, pehmeitä, tai siis superpehmeitä, pehmeitä kyllä. Mutta joo, sieltä tulee aika, joka on peräti 200 sosaan. Ehkä se oli sitten siinä. Minä olen Zeppo, tämä oli Life for Speed, ja me nähdään ensi kerralla. Se on morjens.